Ja tuun takas, kun mä pääsen. Roste ryssää. Etkö sinä voisi puhua Ilmarille siitä viinasta? En. Onhan tämä nyt sinunkin asiasi, mitä tässä sairaalassa tapahtuu. Minä olen johtava kirurgi. Ilmari on ylilääkäri. Se pystyy enää kohta edes leikkaamaan. Paperihommat minä olen tehnyt jo puoli vuotta. Jos mieheltä viedään itse kunnioitus, siltä menee kaikki. Senkö takia meidän pitäisi leikkiä jotain herra ylilääkäri leikkiä? Ei kiitos. Puhu itse. Niin puhunkin. Sisään. Päivää. No Aino, milläs kyydillä sinä siihen tipahdit? Minähän sanoin, että tämä tyttö tulee takaisin. Jaksaisitko Aino tulla päivystämään ensi yönä? Elli on leikkaussalissa koko päivän. Enköhän? Ai niin. Sisko oli hautajaisissa. Se on anonut siirtoa Helsinkiin. Tiedän. Itse puolsin. Pois olisi pitänyt laittaa kumminkin. Katsoit, et pistä tuotakin liian koville. Kyllä minä tiedän, mihin Aino kykenee ja mihin ei. Paremmin kuin sinä. Ovekahva. Kyllähän taitaa sen nuihaa toisti rakastaa. Helvetti, kun ei voi edes tulta tehdä. Mitä jos hyökättäis lämmimmikseen? Hätäilemällä tulee äkkiä kylmä. Et siellä ole koskaan pelkää. Joo. Naisten kanssa. Mäkin olen pelkää, kun mä et viitti Helvin kanssa. En tullut kuolemaan edes mieleen. Se on hyvä ihminen, se hoiturilutta. Taitaa olla päällikkö motissa. Vähän ton Lotan motit tossa. Eiköhän ne ole Laaksosen mottityömaat nukkumaan aina. Tervetuloa kotiin, Aino. Kyllä me ymmärretään täällä, että sinulla on nyt raskas aika. Kiitos vaan. Minä menen nyt saunaan. Ei saa häiritä, vaikka tulisi 3 tähden kenraali pää kainalossa. Jaaha. Konjakit on juotu ja pirtukin on kohta loppu. Milläs täällä sitten desinfioidaan? Täytyyhän papaankin joskus rentoutua, kun on niin raskas vastuu. Riittää, Jalmo. Täytyy lopetella jo. Ajattelin vaan, että täytyy tohtorille heittää oikein kunnon munalin. Sä
Sauna ja viina. Ne on ainoat ilot, jota meikäläisellä on entisestä elämästä jäljellä. Jos sota ei olisi tullut, olisin varmaan jo ampunut kuulan kallon. Irenenkö takia? Enkä me nyt naisen takia rupea itseäni tappamaan. Siviilissä elämä kävi helvetin tylsäksi. Rahakin menettää merkityksensä, jos sitä on liikaa. Entäs naiset? Täytyy sanoa, että täällä ne on jotenkin kiinnostavampia. Ketä sinä tarkoitat? Etkä meidän tyttöjä? Minä en yleensä ole syönyt kuormasta. Ellei ne ole suuhun tupanneet. Älä kiemurtele, poika. Kyllä minä olen huomannut, millä silmällä sinä sitä Aino rukkaa katselet. Minä puhun nyt naisista, enkä tytöistä. Onko Marjatta sinusta nainen vai kova jermu? Täytyy sanoa, että enempi se sinne jermun puolelle kallistuu. Siellä on saunalla iltaisesta lämmintä vettä. Käytte pesulle ja sitten syömään. Ja minä en mitään sillä aikaa saunan. Eli käykö? Kyllä, joo. Ne vodka tietysti? Mulla on sitä. No Lasse. Täytyy ne paikat pestä ennen kuin mennään tyttöjä tapaamaan. Se Salmen Laurin sissiporukka saunalle tulivat juuri. Paikka. Noin. Kuunnellaan tässä väli. Musiikki. Paikka. No. Sähän sanoit, että niillä on koko piilossa siellä mäen päällä. Se olisi pitänyt tuhota sieltä saman tien. Onnettaisto hiljaa! Sehän olisi ollut ku suur hälytys, jos me oltais painettu sinne. Helvetti, kun ei taju mitään! Lasse, sä teet just niin kuin pitikin.
Se vaan tuli Reinalle aika täyteen. Jos me ois menty siitä suon kautta kiertämällä, niin... Taisto! Tuus tänne niin sä turpaas. Kun sä oot aina niin helvetin oikees, Lasse. Kukaan muu ei oo mitään. Se vaan. Taisto! Perkele! Pysy nyt paikalla siinä! Aino! Mitä siihen nyt? Sinäkin oot juovuksissa. Me oltu 3 viikkoa reissussa. Reino kaatu. Vaikka ei tietysti mikään syy ole. Anteeksi. Mä oon vaan niin pelännyt. Ja odottanut. Oisin minä. Ensi reissun jälkeen pitäisi saada lomia. Jos ei ole aina. Tällainen Salmeakan poika kelpaa. Kelpaa. Eihän me uhku. 2 kättä. Siviilissä me on kohtalainen kirvesmies. Kevättä ilmassa. Meillä kotona pestiin tämmöisellä tuulella aina pitsilakanat ja pellava pyyhkeet. Niin tulee niin hyvä tuoksu, kun ne kuivuu ulkona. Ja nyt Aino pesee siteitä. Ei ole sotasankaria näkynyt moneen viikkoon. Ei niin. Hitto kun pölähti! Ampuvat granaatilla tuonne sillankorvaan. Pikkusia se olisi jarruttanut, niin se olisi nokka lähtenyt jo henki. Me jo pelästyttiin, että on sattunut jotain, kun sinua ei eilen kuulunut. Pojat odotteli postia koko illan. Mikäs pahan akan tappais? Siinä on pojille postia koko säkillinen. Ja Vakra Erikille olisi kirjattu kirje. Erik! Joo. Tuohon pitäis kuitata. Olkaa hyvä. Kirja Tukholmasta. Huonoja uutisia. Eiku hyviä. Vaimo on löytänyt joku tukkukauppiaan Göteborgista. Ypärinen Veikko. Se on pistänä. Muija kiuaskivet tulemaan, jotta saadaan kunnon löydyt.
Se on sattuna vesivahinko meikäläisen paketissa. Voi helvetti. Antakaa syvälliselle pakki, että se saa vääntää villahousut kuivaksi. Se on todellinen vahinko. Katso vaan, ettei tuu sattumia. Mitäs vissiin kirjoittaa vaimolle kiitoskirje? Voisko Lotta auttaa? Kiitos sukista. Ne on ihan sopivat. Olen nyt täällä kenttäsairaalassa. Vähän huilaamassa. Pikkusen raapasi. Ei mitään vakavampaa. Närhi 2 tilipuhelimessa. Ei. Ei ole tuotu. Niinkö? Voidaanhan me tarkistaa, jos on viety suoraan ruumisliiteriin. Minä kysyn Jalulta. No, lähettäkää joku tuomaan se tunnuslista. Ilmoitetaan tietysti. Loppu. Soittivat esikunnasta. Ne ei ole saaneet osastosalmeen yhteyttä 3 viikkoon. Puhutaan, että viime yönä olisi jollakin lohkolla haettu joku salmen miehistä, ei kenenkään maalta. Nyt ne yrittää tarkistaa, että pitääkö tieto paikkansa. Huhut on huhuja. Kaukopartiomiehet voi olla kadoksissa joskus parikin kuukautta, eikä ne silti välttämättä kuole. Söisit vähänsä. Muuten Anna-Liisa tulee itse sinun klimppisopan syöttämään. Mei mamma sano aina jot, niin kauan kun ei varmaa tiedetä, niin pitää toivoa. Ei maistu. Lähetään tytöille. Ai mahotakaa se keväät. Kun mie oli pieni likka, niin me piettiin just tämmöisenä iltoina viimeistä pari. Juostiko hullut ees taas? Minun parina ei ole aina yksi Väinö. Hääkin nyt vielä. Jos vaikka jo kaatunut. Kun edes tietäis, mitä on tapahtunut. Ettei ne sitä kiduta jossain vankileirillä. Älä nyt hyvä lapsi murehi tol viisii. Soas pitää elää vaan päivä kerrallaan. Hyvä jos huomiseen. Lähtisit sinun huomenis meir käymään? Meidän mökille. Miu kotiin. Pioneerit menneet sinne lähelle yhden siltarummon korjaamaan. Myös saatais niiltä kyyti. Kyllä se marjatta siut päästää, kun ei olla kuin muutama tunti. Ryttääkö teidän talon poltto? Ei. Pappa joutui itse sytyttää, kun lähdettiin talvisoosevakkoon.
Herralla omenapuut. Antonovka ja kaneli. Kaikki paleltu talvisuussa. Nätsi. Ei jäänyt kuin joku karaka pystyy. Saa mennä! En minä ainakaan laita sieltä yhtään desanttia. Pappa ajattelet, tehdään kesällä uusi talo, mut eihän sitä sitten kohaakin kaatu. Mamma läks pienten kanssa parikkalla. Tätin luo. Häpittää siellä kauppapuotiin. Onks tää minun lauluvihko? Oi mahoto. Oha tää. Täällä on Markoonakin. Oi niin tykkäsin siitä kohullupuurosta. Kerran. Mä löysin onnen vain kerran, mut siitä haaveilen silloin, kun loistaa tähtäiset illoin. Saakohan sitä enää ikinä tanssia niin kuin ennen? Äiti ei päästänyt kuin koulun konventtiin ja sielläkin oli vaan piirileikkiä. Sitten kun olisi ollut tarpeeksi ikää, niin tuli tanssikielto. Isäkin kaatu. Sisko opetti lääkintäkurssilla valssia salaa. Onko sinun kukka pussannut? Niin ennen Salmen Lauri, mie tarkoitan. On tietysti. Se oli yksi Kai. Sen sisko oli meidän luokalla. Saatteli silloin joskus. Siitä piti tulla insinööri. Sillä oli semmoiset samanlaiset silmät kuin Eerikillä. Mut vähän isommat. Herra isä, joku meidän pitää lähteä. Onks noi omia? Se aina jo heräämään. Miltä tuntuu? Elli. Missä Elli? Elli. On vintis huilaamassa. Ei sille kuinkaan käynyt. Sulle pahemmin kävi, kun tuli se sirpale sääreen. Taikka sellainen siru. Aivan olematon, mutta pois piti leikata. Erik sanoo, ettei siitä jalasta muuten tuu kalua. Mene vaan. Ilmari ja Erik tulee kohta syömään. No niin. Potilas on herännyt. Se on hyvä. Minä koitin tikata oikein ristipistoon, ettei tule rumaa haavaa sievään nilkkaan. Jos Aino haluaa, niin voi kyllä päästä kotiin toipumislomalle heti, kun kunto kestää. Ei kotiin. Äidille ei saa sanoa mitään. Parempi se on Aino sairaalassa sairastaa, kun on lääkärit lähellä. Moikka! Moikka! Ja kun ne taas on? Hiljaa suoraan. No niin. Mitä liian korvi ryssi? Ohi ampuvat tohelat. Meiltäkin menee semmoinen kaksi lottaa, kun taivalta tuli pommoja. Ketkä? Elli ja Aino. Koita. Tule. Porakka. Aha, se on. Yksi iso paketti olis. Tässä lukee, että Haapalainen. Haapalainen. Leikattiin just äsken. Pankaa Haapalaisen paketti sängyn viereen. Kyllä sinä.
Aina istu. Istu. Pääpolviin. Pääpolviin aina. Hengitä, hengitä. Noin. Joo. Ei täällä nyt ruveta pyörtymään. Katsotaan. No. Sängystä ei nousta. Ilman lääkärin lupaa. Miksi ihmeessä Aino lähtee hönttäröimään käytävälle, vaikka on kielletty? Minä vaan halusin. Harjatta hyvä ihminen, että sielläkään jaksas tämmöisessä kopissa maata. Anna Ainolle jotain tekemistä. Erik katsoo jalkaa, kun ehtii. Onko Salmen Laurista kuulunut mitään? Kyllähän ne kaikkia puhuvat. Ei ne kerro minulle, vaikka jotain kuuluskin. Sehän tässä niin kauhea on, kun ei tiedä. No, etsinnät on lopetettu. Esikunnassa ollaan sitä mieltä, että kaikki on mennyt viimeisen miehen. Kyllä sinä tästä yli pääset. Nuori ihminen. Minulle jää sentään hyvää muista. Parempi se on kokonainen muisto väkevästä rakkaudesta kuin 50 vuotta laihaa lempeä. Pidä se mielessäsi. Pesulle. Ei saa päivystä. Se ei välitä enää mistään mitään. Sinä olet ihan yhtä väsynyt kuin sekin. Mene nukkumaan. Minä päivystän. Aino jalkaa pitää katsoa. Ehtii sen huomennakin. Mene nyt. Miksi et sinä sanonut, että tämä märkii? Mitä väliä sillä on? On sillä. Siihen pitkälleen. Ota pienet torkut. Herätä minut. Thank you.
Saako istua seuraksi vai oletko mieluummin yksistäsi? Tällaisia iltoja ei siviilissä edes huomannut. Silloin oli kaikki kevätillat tämmösiä. Ei kaikki. Jotkut vaan. Itse asiassa minä nautin elämästä enemmän kuin ennen. Täällä oppii tarttumaan asioihin heti ja viivyttelemättä. Jos raivostuu, niin raivostuu. Jos rakastuu, niin rakastuu. Huomenna voi olla liian myöhäistä. Pahinta on se, kun ei ehtinyt tehdä oikein mitään. Ei edes puhua. Sitä kuule tuntuu jokaiselta, joka menettää rakkaansa. Tavalla tai toisella. Että voi kun vois vielä... Mutta turha siihen on takertua. Elämä menee niin nopeasti ohi. Täytyy tarttua hetkeen. Carpe diem. No, hyvinhän se ainoa jalka jo kantaa. Hyvin sitä on hoidettukin. Taitaa kohta olla meidän päivystysvuoro. Täällä on kukakki. Melkein kuukautta aikaisemmas kuin meillä kotona. Ja toissa ehtoona kukkuu käki. Ihmeen hiljaista nyt on ollutkin. Turha hiljaista. Mustarastas valvottaa joka yö. Kiitos. Oli oikein hyvää kalasoppaa. Minä menen laittamaan instrumentit valmiiksi. Mihin sinä nyt säntäät? Ota sikari. No, toisen kerran täytyy käydä vilkaisemassa. Onko tuo Eerik kipiä, kun ei sikari kelpaa? Sydänvika. Tämä on taas jumissa. Taisit vääntää väärään suuntaan. Lähdetkö illalla ongelle, jos ei tule hälytystä? Jos jaksan. Ambulanssit tulivat. Pitäkää kiirettä. Nyt sinä menet liian pitkälle. Miten niin? Minä en sanonut mitään kuin sinä ja Marjatta. Te olette aikuisia ihmisiä, kumpikin. Mutta jätä lapsi rauhaan. Minä olen nyt täysin korrekti Aino Sulhanen. Aino on mennyt Velja Sulhanen. Sehän huutaa lohdutusta ja rakastuu ensimmäisen miehen, joka sitä tarjoaa. Miksen minä saisi lohduttaa Ainoa? Sinun lohdutuksesta ei tule kuin iso parku ja häpeä. Valmis. Täytyy tiputtaa aamun asti keittosuolalla. Meneekö teillä vielä kauan? Menee. Mennään. Sinun täytyy katsoa vielä sitä eilistä sormetonta. Käsi on minusta turvonnut liikaa. Maski. Mutta! Maski! Sinä teet sen tahallasi, ei siinä kädessä mitään vikaa. Kyllä minä tiedän, mikä sinun mahlasi nostattaa. Et kai sinä olet
Musta sukka. No Pertta. Pitikö aina mennä Eerikin kanssa johonkin? Minä en halua, että minun lotistani ruvetaan puhumaan. Minä sen ymmärrän, että tämä on ollut raskas kevät kaikin puolin ja Aino on yksinäinen, mutta Eerik ei ole oikea lääkäri särkyneelle sydämelle. Ymmärtää hän Aino sen itsekin. Eikö täällä saa edes puhua, kenen kanssa tahtoo? Tässä sairaalassa tyttöjen tahto on minun taskussani. Aino pysyy kaukana Eerikistä. Onko selvä? Minä olen kurkkuani myöten täynnä niiden saarnoja ja kyttäämistä. Pappa kielsi minua olemasta sinun kanssasi missään tekemisissä. Ilmari esiintyy mielellään mustasukkaisena isänä. Sen omat tytöt ei ole totelleet sitä enää pitkään aikaa. Ja Anna-Liisa puhuu synnistä vedet silmissä. Pörttiläisille auringonlaskukin on syntiä. Anna olla. Elämäinen sinulta vaan kadehtii. Ja nuoruutta. Jokohan tästä nyt saisi papalle juhlapöytään kunnon kiinni? Eihän siuja Eerikin välit tietysti minulle mitään kuulu ja hyvinhän se Eerik se siun jalan laitto. Sen minä vain sanoin, että Eerikin elämässä ei kukaan ole päässyt ainoaksi naiseksi. Ei edes Marjatta. En minä halua ruveta Eerikin naiseksi. Se olet jo. Äänisen aavan, ne keinuu, näin kertoen. Toi heimo Karjalan maahan, nyt uuden jo kantelen. He kulki voitosta voittoon ja löivät vihuripäin. Siksi kunnes koskematon ja ihana maa tänne jää. Nyt on rapinat pidetty, sanoo akka, kun tuohelle kusee. Täytyy tässä lähteä tien päällä ennen kuin taas rytisee. Pikkuisen potoraa päivän sankarille. Mä oon hamstranut näitä kahvia puoli vuotta. Ei oo korviketta joukossa. Oikein hyvä, Anna-Liisa. Oikein hyvä. Virot vaan paranee, kun väki vähenee. Vai mitä Aino? Aino neiti.
nuori. Heitti paitansa pajulle. Hameensa hapaselle. Annas hyvän yön pusu papalle. Anna nyt. Pussataan. Annat sinä Erkillekin. Jätä nyt edes sinä se tyttö rauhaan. Aino, tänne heti. Ilmari. Sisar, minä olen tämän sairaalan ylilääkäri. Minua ei ylihoitaja komentele. Minä... Sammui. Ei sitä enää tänä yönä ole mihinkään. Siinä sä nyt näet. Jos rupeaa yhdelle kenttävatjaksi, muutkin tahtovat maate. En minä ole ollut kenenkään kenttäpatjana. Puheet täällä ratkaisee. Ei teot. Jos Lotalta menee maine, se menee kaikilta meiltä. Etkä sinä ensimmäinen ole, johon Eerik on silmänsä iskenyt. En minä tätä ilkeyksilläni sano, vaan sen takia, että tulisit järkiisi. Niin makaa kun petaa. Lopettakaa nyt tuo tanssiminen. Jumalatonta menoa. Saarahan vielä sotapoliisit niskahan, jos joku menee ilmoittamahan, että täällä rikotahan tanssikieltoa aivan avoimesti. Arvas mitä? Mä en oo saanut moneen vuoteen. Onko siellä hengissä? Siltä näyttää. Kun taivas repeää ja pilvet kylvää kuolemaa. Kun taivas repeää ja tuhkaks muuttuu isänmaa. Liekkeihin jää, unelmat nää etulinjoihin jo. Kohtalon monituntematon toisensa kohtaa. Kun taivas repeää, on poissa kaikki entinen. Kun taivas repeää, jää jäljelle vain huominen. Katseiden silta, viimeinen ilta on ehkä tää. Sanoja vailla, varjojen mailla vain hetki jää.